Moikka! Nyt kuivataan retkiruokaa. Tähän aikaan vuodesta on hyvä valmistautua talven hiihtovaelluksille ja opetella uusia taitoja, kuten esimerkiksi kuivata ruokaa. Minä olen aikaisemmin kuivannut vain 2 sankollista äitin puutarhasta saatuja omenoita. Ne huruuttelin tällaisella kuivurilla. Näitä omenoita oli muuten evänä mukana tuossa minun talvikauden avausretkellä Talaskankaalla. Ja hyvin toimii. Nyt olisi tarkoitus kuitenkin nostaa vähän vaikeustasoa ja tuon hedelmien ja kuivurin sijaan kokeilla kuivaamista myöskin uunissa. Ja kokeilla tehdä ihan kokonainen ateriakokonaisuus noiden snacksien lisäksi. Joten tällä kertaa kokeillaan kuivata hedelmiä. Kuivuriin laitetaan pöhisemään banaania ja kiiviä. Ja sitten uuniin laitetaan kananjauhelihaa sekä tällaista perunajuures sekoitusta. Tämä minä kypsensin jo eilettään, koska tässä menee sen verran pitkä aikaa, mutta kanat sitten paistellaan tässä ensitöikseen. Sitten bonuksena minä ajattelin kokeilla sellaista ruokaa, mitä tuli siellä talvikauden avausretkelläkin tehtyä, eli hernaria. Tällainen purkki on kuitenkin aika tällainen painava ja tilaa vievä, niin hernankeitonkin kuivaaminen pitäisi onnistua, joten kokeillaan sitäkin. Eli bonuksena tällainen. Ai niin, ja varoituksen sana. Kannattaa katsoa tämä video ensin kokonaan loppuun asti ja katsoa, miten tässä hommassa käy, ennen kuin rupeat toteuttamaan saman kaavan mukaan siellä kotona. Koska mulla ei oikeasti ole mitään tietoa, että miten tässä hommassa käypi. Olen lueskellut pohjatiedoksi erinäisiä nettisivuja kuivaamisesta ja vähän joka nettisivuilla kerrotaan eri lämpötiloja ja eri kuivausaikoja. Joten, no, ei noudateta mitään niitä ohjeita, vaan kokeillaan ihan summassa, että katsotaan miten käy. No niin, eli ensin hyökätään kanan kimppuun ja sen jälkeen teurastetaan sitten hedelmät. Aletaanpa hommiin. Ensinnäkin ruvetaan paistamaan tätä jauhelihaa. Ja koska tarkoitus on kuivata tätä evästä, niin ei käytetä tietenkään mitään ylimääräisiä rasvoja. Eli paistetaan tämä tämmöisenään tuossa pannulla. Pitääkin olla tarkkana, ettei polteta pohjaa. Koitetaan saada tästä jauhelihasta tämmöistä mahdollisimman pienirakeista, että se kuivusi paremmin. Ja koitetaan sitten myöskin paistaa tämä niin kuin aika kypsäksi, että siitä sitten lähtee ylimääräisiä kosteuksia. Eiköhän ne olla nyt aika lailla valmiita. Toki näitä voisi vielä varmaan vähän pidempäänkin tässä vielä paistaa, mutta kypsiä ne on ainakin ja kohtalaisen pieneksi ainakin suurimman osan näistä sain, niin mennään näille. Laitetaan tähän pellille nämä niin jäähtymään. Hyvinhän tuo onnistui ilman rasvaakin paistaa, että ei tarttunut pohjaa ollenkaan. No niin, kanat saapi siinä nyt jäähtyä leivinpaperin päällä jonkin aikaa ja sen jälkeen sitten taputellaan niitä kuivaksi vielä lisää noilla talouspaperin palasilla ja tällä välin sitten teurastetaan hedelmät. En olekaan aikaisemmin kuorinut kiiviä, aina tulee syyttyä lusikalla, niin en tiedä toimiko tähän paremmin tämmönen perunakuorintaveihti vai ihan joku tällainen normiveihti. Kokeillaan. Tällä kuorimaveitellähän tämä näkyy helposti ja näppärästi lähtevään. No niin, ja sitten banaanit. Banaaninkuorinta onkin sitten vähän tutumpaa ja helpompaa hommaa. Eli uskoisin, että se onnistuu ihan ilman sen kummempia kommervenkkejä. Mitä ohkaisempia nämä olisi, niin sitä nopeammin ne kuivasi, mutta no, tulee näistä aika paljon paksumpia, mitä niistä omenasiivuista, mitä tein aikaisemmin, mutta tuli aika paksuja näistä siivuista, että olisi pitänyt vähän huolellisemmin
huolellisemmin näitä viipaloja. No niin, lämpöalat on 55 astetta, niin siinäpä se sopi iltaan asti pöhistä. Katsotaan, miten tulee, ja välillä käymään sitten vaihtamassa niitä ritilöiden järjestystä, että ne kuivat tasaisesti. Sitten kokeillaan kuivata tätä vähän painelemalla talouspaperilla, eli tämä on nyt jäähtynyt hyväksi tässä, mutta ei näistä kyllä paljon irtoa mitään, että ehkä tämä tuli sitten, kun ilman rasvaa tätä paisto, niin tähän ei sitten hirveästi jäänytkään rasvaa. Niin eiköhän tämä ole sitten valmis laitettavaksi uuniin tämmöisenä. Tämän perunan juuressa sekoituksen mä laitan tähän ritilälle. Nämä on kuitenkin tämmöistä vähän paksumpaa, niin että se, no en tiedä, kuivaako se tässä leivin paperilla ritilällä yhtään sen paremmin kuin tuossa levyllä, mutta kokeillaan. Mä tarvin kuitenkin kolme alustaa kolmelle eri kuivattavalle, niin ei mulla kuin kaksi peltiä. Pitää yksi laittaa kuitenkin tähän. Ja sitten lopuksi tämä bonus, eli hernekeitto. Tämä varmaan pitäisi koettaa levitellä tähän niin kuin mahdollisimman tasaiseksi ja tämmöiseksi pieneksi, että tästähän tulee sitten sellaista jauhetta, luulisin ainakin. No niin, siinä kai se olisi. Sitten ei muuta kuin uuni. Eli kiertoilma ja lämpötilaksi eri ohjeissa sanotaan kaiken näköistä 50 ja 70 välillä, niin laitetaan 5-5, kokeillaan sillä, sama kuin tuossa kuivurissa. No niin, sielläpä ne saapi nyt olla. Kaikissa ohjeissa sanotaan kyllä aina, että uuniluukku pitää jättää auki, myös kiertoilmauunissa. Mutta en tiedä, miten se oikein onnistuu, koska jos tässä avaa luukun, niin tuo kiertoilma tai ilmapuhallus pysähtyy. Joten piettä se varmaankin sitten kiinni, ja tämähän puhaltaa siis kyllä koko aika tästä ilmaa, että ehkä se sitten haihduttaa tätä kautta sen kosteuden tuolta. Mutta nyt minä tarvin kahvia. Tulee jonkin verran vettä tuonne uunin sisälle ja jää tuohon luukun reunoihin ja tuonne, niin sitä pitää välillä käydä pyyhkimässä pois. Ja minä kokeilin laittaa tähän luukun väliin tällaisen palikan, että niin sieltä pääsisi tuo kosteus paremmin tulemaan ulos, mutta
Sepä kun tosiaan pysäyttää tuon puhalluksen ja sitten niin näyttää, että tuo lämpötila tippuu heti sitten, että jonkin aikaa kun annoin olla, niin se oli tippunut jo puoleen. Eli ei tämä uuni ei toimi tälleen luukku auki. Niin hei, kertokaapa, jos teillä on kokemusta kiertoilmauunissa kuivattamisesta, niin kuuluuko tässä pitää tätä luukkua auki? Vai onko tämä uuni vaan sellainen, että tämä ei toimi luukku auki? Pistäkää tuohon alas kommenttia, niin seuraavalla kerralla olen viisaampi. No niin, nytpä nämä on pöhissyt täällä aika kauan, että nämä hedelmät on itse asiassa ollut kymmenisen tuntia tässä. Tuli vähän turhan paksuja jätettyä noista viipaleista, niin. Ne sitten vähän hitaasti rupesi kuivamaan, mutta kyllä nämä nyt alkaa olla jo aika hyviä. Jätän nämä kuitenkin vielä yöksi tähän kuivuriin, että huoneen lämmössä saavat olla, niin eiköhän ne sitten ole viimeistellyt. Ja sitten tämä uuni. Tämä on ollut semmoiset 7,5 tuntia nyt. Kesti vähän aikaa ennen kuin sain nämä uuniin. Sen jälkeen kun olin nuo hedelmät laittanut, mutta nepä taitaa kans alkaa olla. No niin, nuokin minä annan olla sitten vielä huoneen lämmössä yön yli, niin oliköhän ne sillä viimeistely tule hoidettua. Vihannekset rouskuu. Semmoinen hernari. Ja kanaa. Kyllä. Nämä ainakin onnistu tosi hyvin, että nuo hedelmät vähän huonommin kuivin, mutta näköjään tässä kiertoilmauunissa niin näkyy toimivan tämä homma. Eli uuni toimii, vaikka tuota ovea ei saanutkaan, tai uunilukkua ei saanut piettyä auki, että se piti olla kiinni ja välillä pyyhkiä sitä kosteutta sieltä, mutta toimii. Hienoa, loistavaa. Nyt vaan sitten odottelemaan ensimmäistä retkeä, jolloin nämä ruoat lähtee sitten testiin. Ja minä tosiaan pakkaan nämä huomenna sitten. Nuo hedelmät laitan aluksi tuommoiseen muovirasiaan ja siitä sitten otan tarvittavan määrän mukaan aina minikrippussiin. Ja nämä muut ruoat, niin minä teen näistä varmaankin semmoisia ihan valmiita annoksia. No hernari menee kaikki tosi yhteen pussiin, mutta noista muista, niin niistä saa varmaan ainakin 2 annosta ja sitten jatkaa sitä jollakin blowbandeilla kanakeittokastikkeella, niin eiköhän sitä jotain saa aikaiseksi. Kiitos kun olit mukana kokeilemassa tätä ruoan kuivaamista. Ja jos haluat nähdä, että miten näiden syönnin kanssa käypi, niin pistää ihmeessä kanava tiluuseen. Ja jos tykkäsit tästä kuivausvideosta, niin painahan peukkua ylöspäin. Kiitos ja nähdään seuraavassa videossa. Moikka!